Inter aloittaa Eurooppa-liigan ottelut torstaina Brøndbyn vieraana Tanskassa. Ottelu on ennakoimassa kapteenistoon kuuluva puolustaja Juuso Hämäläinen. Morjens. Moro. No, millainen tunnelma joukkueessa on näin Eurooppa-liigan alla? Hyvä tunnelma. Että aisti, että on vähän erilainen viikko tulossa. Ja, että nämä on tällaisia erityisiä otteluita, että kaikki latautuu niihin hyvin. Edellinen Veikkausliiga-ottelu Lahtea vastaan päätyy perjantaina Interin voittoon ja nyt on päästy keskittymään vain tuleviin europeleihin. Poikkeaako tämä otteluin valmistautuminen jotenkin muista pelissä esimerkiksi tuolla treenikentällä? No ei sen periaatteessa pitäisi, että joka pelin pitäisi aina lähteä sillä 100 lasissa, mutta sanotaan näin, että motivoiminen tuollaiseen otteluun, niin sitä ei paljon tarvitse coachia ainakaan huolehtia. Kaikki tulee pelaajista itsestään varmasti tällä hetkellä. Kyllä. No, miten olette tutustunut torstain vastustajaan ja oletteko saanut mitään selville Brøndbystä? No vähän, ehkä vähemmän mitä ne varmaan meistä tulee saamaan, koska siellä on kumminkin pre-season. On nyt pelannut siellä Lesbosnaa ja saksalaiset jengiä vastaan, mutta kyllä me siitä katsottiin tänään eilen, että jotain heikkouksia ja vahvuuksia, että mihin isketään ja mitä pitää katsoa tarkemmin. Okei. Okay. No, monet pitää Brøndbytä selvänä ennakkosuosikkina, mutta millä keinoilla lähdetään hakemaan Tanskasta hyvää tulosta? No oma peli, että ei lähdetä peruuttelemaan, mitä esim. Ehkä oli varmaan meidän ainut pelikaudella oli se eka klubipeli, missä lähdettiin ehkä vähän turha peruuttelemaan, että pitää pelata sitä omaa peliä vahvasti ja kyllä se tulos tulee, jos se tulee. No Brøndbyllä on kausi vasta alkamassa. Miten uskot sen vaikuttavan heidän pelaamiseen? No ikinä ei tiedä, mutta meidän ainakin peli on koko ajan parantunut. Et luultavasti yleensä jengien peli parantuu kauden mittaan, mutta ei sitä nyt vaikea sanoa, missä isku se tällä hetkellä on. Aivan. Ensi viikon torstaina pelataan otteluparin jälkimmäinen osa täällä kotona Veritas-stadionilla. Miksi Juuso kannattaisi saapua paikan päälle katsomaan tuota matsia? No hyvä fudista, että suurseura Skandinaaviasta tulee tänne näin, niin toivottavasti pystytään viihdyttämään yleisöä vauhdikkaan pelillä. Hienoa, loistavaa menestystä, tsemppiä patsi. Kiitos paljon. Brøndby IF, FC Inter, torstaina 11.7. kello 20 Suomen aikaa Brøndby stadionilla. Ottelua voit seurata suorana lähetyksenä Veikkaus TV:ssä sekä Veritas stadionin 3. kerroksen pubin screeniltä.